Neljäs lähtö Oto on liikkeellä. Toto 5 pelin avauskohde, ryhmä on eläminversille 2020 metriä, vähintään 1500 euroa ja enintään 60 000 euroa tienneille, eli jaettavan sarjan. Illan näistä ensimmäinen kyseessä. Poissa 1 Max Time ja 3 Viipuri. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ja aivan omaa vauhtiaan liikkuauton takaa liikkeelle 6 Mikkan. Suursuosikin nappaa johtopaikan. Hyvin ulkoa myös startista liikkeelle 7 Outlander ja 8 Grand Prix. Takarivistä 10 Touch Me Too ajelee myös kolmatta rataa pitkin eteenpäin. Toista rataa toisena tulee 5 Max Preko, nyt kolmantena kun 8 Grand Prix johtoivat sen ulkopuolelle. 4 Max Maili hakee asemat johtavan takaa ja 7 Outlander puikkaa samassa kolmanteen sisälle. Nyt toisessa ulkona näin 5 Black Preko, kolmas ulkona 10 Touch Me Too. Avauspuolikas Mikkanin nimin aikaan 13.4. Neljäntenä sisärataa pitkin 2 Arkadia, 4 sulkona 11 Jetset Vice ja 5 pari on 9 Pedro Mint ja 12 Rahart. Mennään takakurvia. 1400 metriä vielä matkaa maalinen 6 Mikkaan. Seppo Markkula on kärjessä 8 Grand Prix johtavan ulkopuolella. 4 Max Maili ja 7 Outlander on toinen pari. Korotaan 5 Black Preko on toisessa ulkona. 7 Outlander juoksee kolmannessa sisällä. 3 ulkona on 10 Touch Me Too. 4 sisällä 2 Arkadia ja 4 ulkona 11 Jet Set Vice. Samassa kolmannesta ulkoa tekee Jarmo Saarella ratkaisu numerolla 10 Touch Me Too ja ajaa kolmatta rataa eteenpäin. 1000 metriä mentiin aikaan 17.3. Touch Me Too kierrettyy johtavaisen ulkopuolelle, kun samassa viimeinen kierros käynnistyy. Näin toisessa parissa nyt 4 Max Miley ja 8 Grand Prix. Kolmas pari 7 Outlander, 5 Black Brego. Neljäs pari 2 Arcadia, 11 Jet Set Vice. Porukan päättävät 2.9 Pedro Mint ja 12 Rahart. Takasuoralleen viimeistä kertaa. Suursuosikin numero 6 Mikka on komennossa. Toto 5 pelin avauskohdetta mennään ja johtaman ulkopuolella jatkaa nyt 10 Touch Me Too. Kolmannelle hyökkää 4. ulkoa 11 Jet Set Vice. Tekee sen vauhdilla, etenee hyvin. Kolmas puolikas 16.2. Kolmen radan kirissä myös 12 Rahart, kun 8 Grand Prix väsyy pahoin, sen taakse jää kiinni 5 Black Brego, 11 Jet Set Vice huilauttamaan hetkeksi toiseen ulos, 4 Max Maili jatkaa johtavan takana. Jetset vai uudelleen kolmatta. 12 Rahart seuraa tätä ulkoa kirjimys 9 Pedro Mint, rintaman takana pussissa 7 Outlander. Mutta 6 Mikkan jatkaa kärjessä. Seppo Markkula dominoi vielä tilannetta. 4 Max Maili johtavan takana 11 Jetset vai jatkaa hyvin kolmatta rataa pitkin ja tullaan loppusuoralle. Mikkan kärjessä. Jetset vai tulee keskellä rataa hyvin välissä 4 Max Maili. Mikkan sisällä. Jetset vai saastaa ulkoratoja. 4 Max Maili kolmantena. Mikkan johtaa. Jetset vai on kakkosena ja Max Maili pitää kolmanneksi. Voitto on 6 Mikkan. Viimeiset 500 metriä. 10 minuuttia, lähdön 5 esittelyyn. Neljännen lähdön voittajaksi vahvistetaan 6 Mikkaan ja Seppo Markkula 16.8.
esittelyssä etusuoralla 4-4 lähdön. Toto 5 pelin avauskohteen voittanut 6 Mikkaan. Ulla Sereen Salosta omistaa Marjukka Iltanen valmentaa ja Seppo Markkula ohjasti voitonailla 16-8. Onnittelut voitosta. Ja otetaan saman tien tuoreet kommentit valmentaja Marjukka Iltaselta. Miltä se näytti sivusta katsottuna? No hyvältä se näytti. Et kyllähän se aina vähän jännittää, mitä jos se väsyykin. Mutta hyvin se näköjään tuli loppuun saakka. Niin tosi hieno voittoputke on kehittänyt. Mikä tämän taustalla on? Ei siinä mitään. Pikkuhiljaa hevosta on rakennettu ja se on pysynyt terveenä ja päässyt, pidetty tämmöinen pari viikon väli suunnilleen, niin on vähän sitä päässyt kehittämään siinä välillä. Ja niin systeemi tuntuu sopiva sillä hyvin. Koska sun ja Mikkanin yhteistyö alkoi? No pari vuotta takaperi. Veikko Kopola kun kuoli, niin Ulla Seren haki uutta valmentajaa Tammalle ja Ingridin kanssa tuolla näin ja hänen kasvattajan kanssa ja kuulin, että tämmöinen Ulla hakee treenaria ja mä sanoin, että voisi tulla käymään ja mä kävin sitten Mikkani kokeilemassa, että pärjääks mä sen kanssa ja siellä Kopolan tallissa pääsin lenkiltä ihan yhteistyö. Sujuu sen verran, että mä ajattelin, että kyllä me varmaan uskallan ottaa tämän treeniin. Että kyllä se oli vähän sähäkkä tapaus silloin aikoinaan se Nemäjoe. Se oli Sundström Jussi, valmensi sitä mun tallissa ja tutustuin sen Nemäjoe. Ja huomasin kyllä, että se on lahjakas. Että kiinnosti kovasti kyllä, että saada tuommoinen Tamma tänne, Tamma treeniin. Ja vieläkö se on sähäkkä tapaus? Onhan se semmoinen omanlaisessa, mutta kyllä sen kanssa nyt rupeaa juttuun tulemaan ja tietää sen metkut ja mielenliikkeet, niin kyllä sen kanssa pärjää, että kiva Tamma se on. Minkälaisia jatkosuunnitelmia tästä, ajetaanko talvikilpaa? No mun mielestä se juoksee tosi hyvin ihan noin pienillä hokeilla, että ei se ole mikään ongelma. Että ehkä jatketaan saman tyyliin, että katsotaan, tarttii taas pari viikon päähän ja katsotaan, niin kauan kuin Tamma tuntuu tuolta, niin ei ole mitään estettä, miksei ajais kilpaa. No, talliin tuli myös kakkossia, ajoit itse avauslähdössä Kisari Monnia. Minkälainen suoritus? No ihan ok, se ei nyt ihan tee vaan totta. Vähän mä mieleni pahaltin, kun mä sain kielletystä ajatavassa sataisen rakkoa. Se jäi vähän mua niin kuin harmittelemaan kovasti, mutta eiköhän täältä nousta. Niin se vaatii vielä vähän rutiinia se Kisari Monni. Joo, se vähän jää ihmettelemään sinne ja ei se, siis kun paini on sitten taas monta kertaa maalin jälkeen uudestaan heti tuolla noin, että se olisi menossa jo, niin en mä oikein jaksa uskoa, että se ihan täyttä totta tekee, että se ei oikein vielä tiedä. Mites muuten tallissa menee paljon valmennettavia työn alla? No ei mulla siinä montaa, mutta yksin kun touhuu, niin kyllä niiden kanssa ihan päivä kuluu, että kyllä se 12-tuntinen päivä ruukkaa vähän joka päivä tulemaan. Ja joulunpyhätkin menee töiden merkeissä. Kyllä, se on elämäntapa. Ja tästä on kiva jatkaa hommia, kun tämmöinen menestyspäivä on takana. Joo, se on taas, sitten vehkei puhdistetaan ja vähän ehkä rauhoitutaan jouluun, mutta kyllä niitä liikutellaan tuossa. Onnea Mikkani voitosta ja oikein hyvää joulua. Kiitos samoin. 5 minuuttia on nyt aikaa 5. lähdön esittelyyn. Mennään tuloksiin 4. Tuloksiin 4. Tuloerästys oli 6 Mikkan, 11 Jetset Vais, 4 Mäkkä.